Niin kun kun mä oon 15 vuotta rakastanut yhtä kännimummua. Ajattelen 15 vuotta. Mä vankilasta kirjoitin joka perkele ilta, kirjoitin 5 tuntia yhtä kirjettä ja samoin asioita kerron. Ja kun sitten Ejani oli lukenut niitä kirjeitä, Piikun kertomus. Oi vittu. Minä niin, siinä aina mä puoli tuntia kirjoitin ja mä poltin tupakan ja sitten mä taas kirjoitin. Sitten oli semmonen, yksi on Kati, 44-vuotias. Sitten on tuo Elina on vieriäsilmäinen. Se hyppäsi mun syliin, kun mä valehtelin sille, että mulla kohta tuli pikapankkiin 2 tonnia rahaa. Vaikka sitten tulikin vaan 4 euroa. Niin se hyppäsi mun syliin ja alkoi suutelemaan mua. Ostatko sinä mulle jotakin vaatteita? Mutta no katsotaan ne rahat tulee. En minä sitten loppujen lopuksi ottanut ärkiöstä jäätelöä vaan. Sitten ostin 2 pulloa viinaa. Niin, kun minä siinä ajattelin, kun me käytiin matikassa, kylällä käytiin. Sitten alkoi kaidet loppumaan, niin minä sitten tilasin Kela-taksia. Vei Ouluun ja mä sanoin sille taksikuskille, että ota, mä oon tunti, niin mä yritän etsiä itselle jonkunlaisen täky itselleni. No siinä sitten mä kävin rosvuomassa kaupasta, eikö lainaamassa vähän juotava. Ja sitten mä tuolla istui joku prinssissa, pikkuinen tyttönä. No sitten se pani WhatsAppin päälle ja se Vilimassi, niin minusta tuli kaikkia juttuja. Ja on löytänyt täkymältä, joo. Ja mä keksin tytölle, nimen, että se on Takiainen, kun sitä piti jatkuvasti suudella. Mä ajattelin, onko mikään satana Takia, niin sanoi, no juo välillä kaljaa. Ja se jatkuvasti halusi, mä aloin kysyä, että mikä se on nimi on, että Päkä. Mä mikä vitu päkä päässä. Se oli, että tuku lampaita, niin kiliä, niin päkä päässiä, niin Päivi on päkä päässikin. Nähdään Päkä Oulussa vedän, niin älä suutele mua liikaa. Kun mulla ei ole hampaita näin. Ei ainakaan hampaat, kun oli se yhteen näin. Kippisekulaus on elämäni munaus näin. Kylälle varastamaan tumppeja. Tämä purki minä panen sen tilalle ja otan itselle tumpit ja sitten minä oon hiljaa kuin hiiri näin.